Ja tässä me pelataan Jennon kanssa Fitgen Trainingia. Niin. Mut. Eli mä annoin ton. Joo, ja tässä on, että sopii, lisää, ei käy. Mulla on tässä ei käy, lisää ja sopii. Mä annan sulle nyt. Kannattaa ihana puuttuneen. Tai joku tämmönen. Okei. Mä annan plus. Mä sain ihan... Tää kalakala ruikun on nyt ihana tuntunen. Toi ääni. Suukin. Kylläkin. Muista ei sitä mua viisasti. Joo. Koska sitten näin vaikka tästä. Eikö se ole sun vuoro? Joo. Onks kumman vuoro Joo, aloittaa? sulla on. Että tää on ollut täällä. Niin, on semmonen. Onks mun vuoro aloittaa? Joo. Onks mun vuoro? Joo. Mä olen nähnyt. Me ollaan vaan ihan hiljaa tässä. Että kuuluu ihan niin ääni. Annan täällä. Tässä välissä. No niin, kerran ne molemmat kädet. Eli siis. Okei, joo. Joo, oi niin, oho, sun konaattori mitkä mä annoin. Joo. Onko se mun vuoro? Joo.
Tän Se aivot. on. Tän aivot. Ottaa nyt sulle tänne. Sä voit saada Jotain. Ei tarvi. Täällä mä saan jotain lisää. Saat. Ei. Voit sä nyt? Varat ei se mene rikki. Joo. Kumman vuoro? Sun. No sun vuoro. Anna kanaa. Sun muki. Tekin saatte juoda. Kenen voidaan sen ottaa? Sun. Ei! Ei. Se on varmaan saunassa. En varmuina. Eikö se tuolla? Nukkuu raatua. Pilli näyttää. Onko mä uninut tätä koko ajan? Katsokaa mikä mulla on. Ja katsokaa mikä sinulla on. Tää on siis semmonen popsuketti, mikä puhelimella voi laittaa. Mä voisin vaikka laittaa vaan tuolle. Niin. Tää on kestänyt jo 8 minuuttia ja 11 sekuntia. Ihan hyvä. Mut normaali vaan. Niin. No. Hiljainen välillä on ihan hyvä. Sukukin. Okei, mä annan nyt. Anna sun jalan mulle. No niin, eikö tiedä antamassa? Ei meni vain sen. Tää on se rei. Annatko nää? Sitten tää on ihana, kun tätä voi tälleen käännellä. Joo, ja sit toi on ihana tuntunut. Niin on. No niin. Jahas. Täällä mitään pientä täällä. Sängyssä ei. Kene. No niin. Otetaan isomman set käyttää. Kumpi on? Pili! Punata muna! Onko se mun vuoro? Joo.
vaan. Kenen vuorossa? Se on kai sun. Eli nyt tää oli Pop Itti. Sandwich. Sandwich. Tää nyt meni 2. On patta taas on ihan paras. No niin, sun laita nyt se vaan. Sulla voit jatkaa. Sandwich. Ei kun kato. Tää on nyt leipä ja nyt tää on tortilla. Matana. Se on kai sun pusi. Joo. Mä pääsin saakeli vähän. Onks teillä jano? Mistä saitte juoda? Siinä, kato. Kerran tossa oli pilli. Näettekö te? Tossa oli kerran pilli. Mut sitten se oli semmonen pitkä piikkipilli. Mun kissakin on pilli. No niin. Jatkuu. Yes. Sä? Subor. Joo. Sandwich. Mä sain sandwichin ja mä tuon matalaan. Sä et saa mun juicy pomppia. Muistia. Okei, toi pitää katkaista tosta toi mun. En mä osaa. Mä en tarvitse laittaa sitä YouTubeen. Miksi? No kun sä sanoit, että toi pitää Ei kun se menee YouTubeen. Okei. Tää tulee teille. Kattokaa. Pitää katsoa. Nyt pitää heti katsoa. Ei, älä nyt sitä katso. Näkyykö siinä? Ette näe. Ota diskovalot. Sammuisitko? Mutta te ette näe tonne, mitä me pelataan. Oota. Niin, nyt näkee. Nyt on hyvä valo. Mullahan on näitä popitteja ihan paljon täällä laittaa. Nyt mä tarvisin, mä otan tonne. Kiitos. Katsokaa mun taikatemppu. Toi on hieno taikatemppu. Noniin. Kato, onko mun taikurilaatikossa? Siellä on 4 minuuttia. Häh? 4 minuuttia. Tää kassi, kato. Meillä on 4 minuuttia. Kello on 8. Häh? Mun pitää varmaan lopetella. Ei vielä. Pari hetkeä. Noniin. No äkkiä.
Hörmun, äkkiä. Keskityn nyt. Joo. Sandwich. Mikä se oli? Se oli tää kone. Äänivaroitus. Ei varoitus. Anna panna tuikkunen. Joo. Uli. Otas. Noniin. Vielä silleen. Nyt on hyvät ostokset mulla. Ididididi. Mä painan tota melkein. Äänivaroitus siitä, kun se vie nytkin jo mun korvat. Tuossa on reikä, kattokaa. Mut nyt me voitais sanoa teille heipat. Joo, eli moikka! Ja jos haluatte, että me tehdään lisää tämmöisiä videoita, niin kommentoikaa, että mitä te haluatte, että me tehdään. Joo. Se voi olla keppareilla tai jotain tallimaideita oikealla Esimerkiksi tallilla. keppareiden varusteilla, mikä tää on esimerkiksi keppareilla itse. Mut ei omaksi. Niin. Ja näet ei tullut Aidalle omaksi. Joo, ei, nää oli vaan sillä tavallaan lainassa tässä vaan leikissä. Niin. Ja sit voitte kommentoida ihan vaan, että mitä videoita te haluaisitte, esimerkiksi tallimaideita, mitä tradeemisia ja mitä te ikinä haluttekaan. Niin. Jos me mennään vaikka kepparilla ratsastamaan, niin mitä te haluatte. Ja Ja. mut nyt on seksi, moikka!